Heipä hei täältä uutisista, bla bla bla. Helsingissä on lämmintä 25 astetta. Ei, Helka, mitä uutisia nämä on? Vammalassa on piereskelty. Anteeksi, juomme. Missä se? Juuri saamamme tiedon mukaan Vammalan keskustassa on pahoinpidelty 2 nuorta. Tässä teille Kantomerkit ovat sininen golfhattu ja pupunnaama. Muistakaa, jos näette hänet. Hän on hengenvaarallinen. Ilmoittakaa vihjeistä numeroon 040666. Lähes on loppunut. Hyvää iltaa. Menen kuselle. Vihaan tätä työtä. Otan loppuun.